Tervetuloa Tapiola Sinfoniettan suoratoistokonserttiin. Ennakkotiedoista poiketen kuulemme tänään Meriheini Luodon metsänpeittoteoksen tilalla jotakin äärimmäisen ajankohtaista, mutta siitä hieman myöhemmin. Kun Tapiola Sinfonietta Espoon kaupunginorkesteri perustettiin, puhuttiin orkesterin esittelyteksteissä Suomen nuorimmasta ammattiorkesterista. Myöhemmin sanamuodoksi vaihdettiin nuoret jäsenet, ja muutaman vuosikymmenen jälkeenkin vielä puhuttiin nuorekkaista jäsenistä. Nykyään kerrotaan, että Tapiola Sinfoniettan juuret ovat Suomen kansallismaisemaksi valitussa puutarhakaupungin osassa Tapiolassa. Mutta onhan orkesterimme nuorekas edelleen, hädin tuskin 33-vuotias. Ja nuorekasta, erityisen tiukasti ajassa kiinni olevaa taidetta tarjoamme teille tänään orkesterin tämän vuoden residenssitaiteilijan, kulttuurimoniosaaja Taavi Oramon suunnittelemassa konsertissa. Sen Y-sukupolven Taavi Oramon, joka tykkää nostaa kissoja pöydälle. Kissoja kuten puhtaat kvintit, monumentaalisuus ja yleisestä keskinkertaisuudesta vapautumisen tuska. Konsertti alkaa Bulgarialle syntyisen, mutta brittiläistyneen Dobrinka Tabakovan näkemyksellä jousitrion sointiyhtenäisyyden tutkimisesta. 18-vuotiaassa teoksessa Insight Tabakova nauttii jousitrion muuntamisesta kokonaan toiseksi soittimeksi, kuten harmonikaksi tai vaskifanfaariksi. Jos kuulemanne musiikki saa teille aikaan visuaalisia mielikuvia, siihen on teoksen otsikon ja säveltäjän antama lupa. Tabakovan näkemyksen jälkeen sukellamme syviin vesiin. Säveltäjä sekä huilu- ja elektronimusiikkitaiteilija Turkka Inkilä on tehnyt kaksi laulua A.V. Yrjänän runoihin tämän parikymppisestä esikoisrunoteoksesta Arkana. Runot ovat täynnä intertekstuaalisia viitteitä, ja niissä näkyy Yrjänän kiinnostuneisuus ja perehtyneisyys mystiikkaan. Ensimmäinen laulu, Keter, viittaa sananmukaisesti kruunuun ja sitä kautta äärimmäiseen ykseyteen. Toisessa laulussa, Rajamaa, pureudutaan itseen, käsityksiin itsestä ja itsen iästä tänä onnettomuuden kesänä. Kolmas laulu on edelleen Inkilän säveltämä, mutta teksti on Aale Tynnin vuonna 1969 ilmestyneestä runokokoelmasta Pidä rastaan laulusta kiinni. Runo Viskasin kaikuvan kiven tutkii itseä sekin, itsen syviä onkaloita, joihin helposti eksyy. Musiikki, sen säveltäminen ja esittäminen voivat varmasti olla niitä kaikuvia kiviä, joiden avulla pääsee palaamaan syvyydestä takaisin valoon. Neljännen laulun on säveltänyt Minna Leinonen, joka pyrkii murtamaan säveltämisen neromyyttiä ja mystifiointia. Hän rakastaa sointiväriä ja hänelle parasta ääntä voi kuulla syksyn ensimmäisenä hallayönä, sitä ihmeellistä sihinää, kun ruoho jäätyy. Kuulemme Leinosen palkitun laulun Kevätkesän avaruus, jossa runoilija Suvi Nuotion sanoin viimeistään käännytään kohti häikäisevää valoa, silkkaa, valkeaa valoa. Viides, kuudes ja seitsemäs laulu ovat Heta Ahon sävellyksiä. Sen Heta Ahon, joka 5 vuotta sitten oli perustamassa helsinkiläistä kulttuurikomppaniaa Eloa. Sen huilisti Heta Ahon, joka ei vieläkään tiedä, mikä hänestä tulee isona, ja jonka taiteilija esittelyssä saattaa lukea, että hän on äidin mielestä silakkainen ja veljen mukaan värioksennus. Ahon kolme laulua pohjautuvat Edith Södergranin runoihin. Vaikka Södergran syntyi niukasti 1800-luvun puolella, hänet voidaan ilman muuta lukea nuorekkaaksi, sillä hän oli ensimmäisiä suomalaisia moderneja runoilijoita ja hänen tekstejään on käännetty yli 40 kielelle. Ensimmäiset kaksi runoa ovat esikoiskokoelmasta Dikter vuodelta 1916. Det underliga havet, ihmeellinen meri. Outojen kalojen liukuvan syvyyksissä, tuntemattomien kukkien loistavan rannalla, olen nähnyt punaisen ja keltaisen ja kaikki muut värit, mutta vaarallisinta on nähdä viehkeä meri. Se herättää tulossa olevien seikkailujen janon. Mitä on tapahtunut sadussa, tapahtuu minullekin. Du som aldrig,
sinä, joka et koskaan. Sinä, joka et ole koskaan poistunut puutarhastasi, oletko joskus seissyt kaivaten aidan luona ja katsellut, kuinka haaveilevin askelin ilta sinertyy? Eikö se ollut esimakua itkemättömistä kyynelistä, jotka tulena polttivat raskaalla kielelläsi, kun katosi kulkemattomien polkujesi taa verenpunainen aurinko? Kolmas runo, Revanche, on runokokoelmasta September Lyran, syyskuun lyyra, itsenäisen Suomen ensimmäiseltä vuodelta. Revanche, kosto. Ellen saa romahtamaan tornia todellisuuden kaupungissa, laulan ainakin tähdet taivaalta, niin kuin ei vielä kukaan. Laulan niin, että kaipuuni pysähtyy, se, joka ei ennen lepoa tarvinnut, niin että viskaa lyyran luotaan, kuin olisi laulun tehtävä täysi. Laulut esittää Taavi Oramo, pianistina Madeleine Nyman. Laulun ja runouden ihanan liiton jälkeen ohjelmassa ei valitettavasti ole ennakkotiedoissa mainittua Meriheini Luodon metsänpeittoa, vaan kuulemme äärimmäisen ajankohtaista nyt hetkessä elävää musiikkia 6-vuotiaan Töölölab-yhtyeen luomana. Töölölabissa esiintyvät tänä iltana jo säveltäjänä tavattu Turkka Inkilä, oboisti Saku Mattila sekä klarinetisti Taavi Oramo, ja he kaikki hyödyntävät myös sähkön voimaa taiteessaan. Vasta esiintymishetkellä syntyvän teoksen nimi on Turvaväli. Nauttikaa tästä Tapiola Sinfoniettan residenssitaiteilijan Taavi Oramon suunnittelemasta kokonaisuudesta, joka pyrkii koskettamaan kuulijan järkeä, tunnetta ja tarjoamaan väkevää näkemystä. Konsertin aluksi Tabakovan Insight Jousitrion esittävät Tapiola Sinfoniettan ikinuoret muusikot Tiina Paananen, Pasi Kauppinen ja Mikko Pitkäpaasi. Olkaa hyvä.
kenen hiljaisuuteen, jota ei meille ole suotu, kaikessa vapaudessa tyhjässä. Palvistun kuunnellakseni, kellän nimet ja minuudet kysyn. Thank you.
Ehkä on totta, että puolet vuoden kierrosta on pimeyttä. Mutta pian se vaihtuu lakkaa laskeutumasta olemaan. Thank you.
se on. Mikä se on? Sama fiskar glida i dyven, utkända blommor lysa på stranden. Jag har sett rött och gult och alla andra som aldrig gått ut ur din trädgårdsland. Har du någonsin i längtan vid gallret stått och sett hur på drömmande stegar kvällen far kommat i blått?
Thank you.
Thank you.